Koko ajan pitää rampata vessassa. Mulla kyllä ollut vain rikas elämä. Mutta nyt riittää muistella. Katsonpas elokuvaa. Mitä täältä löytyy? Ulkomaalaista. Tutsiintu. Katoin tän just eilen. Joo. Kun olin nuori, seilasin 7 merta isäni kanssa. Koimme hyrskyjä, tyrskyjä ja kaikenlaisia myrskyjä. Meret olivat hurjat, mutta niin olivat miehetkin. Käytin silmälappua imakon vuoksi ja syvyysnäköni oli yhtä tyhjän kanssa, mutta elämä merellä oli hienoa. Kapteeni! Kapteeni! Mitä helvettiä sinä oikein tällä revolla? Isä, mutta hirveä merikäänti täällä. Tule nyt tänne sisään ja yrittävästä tuommoista paskaa. Niin, sitähän minä monin, että... Voinko istua, kapteeni? No, tämän kerran. Niin, isä, kapteeni, anteeksi, on hirveä myrsky tuolla ulkona ja olemme aivan paniikissa siitä. Turpa kiinni, poika. Minä olen nähnyt pahempia myrskyjä jo silloin, kun minulla ei edes ollut näitä veiksiä. Mutta masto katkesi juuri, kaikki köydet ovat lentäneet jo mereen ja... Kuules, poika. Minä kerran purjehdin yli Atlantin valtamerin pelkällä bambun lehdellä. Tämä ei ole mitään. Otatko huikaa? Isä, minä noihin myrkkyihin en kyllä koske ja sinunkin pitäisi jo lopettaa tuo juominen. Sinä olet aivan samanlainen neiti kuin sinun äitisi. Ja hänetkin laitoin kävelemään lankulle. Kyllä, muistan sen kuin eilisen, kapteeni. Itse asiassa taisi olla eilen. No mutta minä nyt kuitenkin otan tästä. Varo viiksiä, kapteeni. Anteeksi. Älä sinä opeta isäsi juomaan. Anteeksi. Tai kasvattamaan viiksiä. Anteeksi. Ja viikki. Isä. Kapteeni. Ei maksa Sanoin, että alkoholi vie sinulta hengen. Oi kapteeni minun, taakse jäi meidän seikkailu hurja. Meidän laiva kesti tuiverruksen ja aarteenkin saimme. Satama jo eessä siintää, kellot pauhaa, riemuitsee kansa. Seuraa katseet, köliä vahvaa, aluksemme kärsinyt vaan uljas. Mutta sydän, pisarat punaiset vuolaana virtaa, vaan missä laivan kapteeni makaa, kuolon kankeena kannella lepää. Oi kapteeni minun, nouse ja kuule nuo kellot, nouse, sinulle liehuu lippu, sinulle pärisee pasuunat. Sinulle kukat ja kauniit seppeleet, kaikon täällä vain sinua varten. Sinua he kutsuu ja mastokin heiluu, kasvot kiinnosta kääntyvät.
Täällä kapteeni, rakas isä, käsi joka päätäsi kannattaa. Tän täytyypi olla vaan kansipojan unta, nyt kuolon kankeena kannella lepää. Vaan ei kuule kapteeni kutsua, huulet sinertävät ja jähmeät. Ei tunne isäni kosketustain, pulssi ja sielu hänestä kaikonnut on. On laiva turvas ja tiukasti ankkuris, takana vain merimatka ja aavat. Pelot voittaneena rantaan saavumme, laivalla kaikkein uljaimmalla. Raikukoon rannat ja soikoon torvet, vaan minä surun murtamana. Kuljen kantta, jossa kapteeni makaa, kuolon kankeena kannella lepää. Miksi lähtit? Olit aina niin rakastava. Aina niin rakastava. Viiksesi kutittivat, kun pussasit minua pienenä. Rintamaito äitiä se oli. Luulen, että elämä merillä ei sovi minulle. Tämä on liian rankkaa ja raakaa. Ehkäpä tämä riittää merielämästä. Jatkan uimalla rantaan. Hyvästi isä. Kapteeni. Isäni kuoltua huomasin, että merielämä ei sopinut minulle. Ja niinpä 13 täytettyäni siirryin pimeään teini-aikakauteen. Kaikki on paskaa. Itse mä voisin kanavoida mun angstin runoa. Ihan pennusta asti tuntuu, että mä kuulun alempaan kastiin kuin muut. En tajunnut, miksi muut on aina halunnut tehdä kaiken samalla. Itse en oo sillä edes itkenyt tai naurannut. Kaikki ilotkin on haudattu. Sitten kun aloin vähän kasvaa, mulla alkoi vitusti kiinnostaa. Kaikki jutut, jotka oli hyvää tai pahaa, niistä mä vieläkin on, että ahaa. Kosken pauhusta ja loiskeesta ja punaisesta aamun koitteesta. Tuikin mollukka taivaalla, aina peittää kaiken kultaisella valolla. Ja taivaalta kanssa tulee salaa, hittää ohi kun tuleen palaamaan. Tulee kunnon ukkona, ei muuta, mutta sitten. Yksi pilvi, sininen taivas. Siellä se piru ja mua kaipas. Jätettyäni teiniangstin taakseni, minä aloin taistella rikollisuutta vastaan, ja minusta tuli lepakkomies. Hei, meillä ei ole oikeuksia lepakkomiehen. Anteeksi, siis minusta tuli naamioitu kostaja. Muistatko sen eilisen rötöksen? Mä kutsuin aina kouluikäisiä tyttöjä mun luokkylille. Vaan röttyttelemään. Mulla on niin hyvin rötöstellä. Nyt se on niin paha röttös herra. Rötöstely. Hei, röttöskoputus. Se on?
Mitä? Nyt loppui rötöstely. Kuka toi Pelle on? Johnny, hoida se. Sä saat jätkä katsoa, että sä tulit tänne kikkailee. Go, Johnny. Vittu jantteri. Mä hoidan sut itse. Kysyt, miksi käytän naamiota? Vastaan. Koska emme koskaan olleet kyllin rumia. Koska meidän rumuutemme oli jotain suurta. Koska olimme rumuuteen taipuvaisia. Niin epäileväisiä kuin olimme. Sinä käytät myös naamiota. Aivan kuten minäkin. Se on totuus. Kuninkaat ja faaraot teetättivät naamiot itselleen. Kullasta ne taottiin. Useimmat pitävät niitä vielä haudassakin. Meksikossa naamioilla kutsutaan kuolleita. Siellä jätetään makeisia menehtyneiden lepopaikoille. Entäpä New Orleans? Siellä naisilla on päällään pelkästään naamiot, ja miehet tirkistelevät heitä omien naamioidensa takaa. Muistan, että rakensin itsekin lapsena naamion sanomalehdestä. Se oli ennen pimeyttä. Äitini auttoi minua askareessani. Isäni en juurikaan muista. Vain häivähdyksen hänen kasvoistaan. Kasvojen tunnistaminen on meille luonteenomaista. Siksi Jeesus ilmestyy paahtoleipään ja avaruusolennot teleskooppeihin. Haluamme niin hartaasti nähdä kasvot, sillä ne ovat jotain tuttua. Näin on ollut läpi historian. Kasvot piirtyivät luolan seinälle, vuosisatoja sitten. Hänet nimettiin velhoksi, minut ritariksi. Olemme aina eläneet yön pimeydessä. Kostajan elämä oli kuitenkin minulle liian väkivaltaista, joten vanhenin 40 vuotta ja aloin viettää eläkepäiviäni lähinnä elokuvia katsuen ja sikaria poltellen. Se hieno kohta Blade Runnerissa, kun Roy Batty viimeisillä sanoillaan puhuu siitä, kuinka kaikki näkemänsä kuolee hänen mukanaan. Aluksia tulessa Orionin edustalla, säteiden kimaltelua Tannhauser-porteilla. Muistot ovat kuin sulaa kultaa, jotka sulautuvat ihon läpi. Sinne ne jäävät. Niitä ei voi siirtää. Kaikki mitä olen nähnyt unohtuu. Minun jälkeeni. Näin armeliaasti pyyhitään luomistyön ikkunat. Uskon sen olevan hyvä juttu, kun itsekkyys on unohdettu. En tosin ole koskaan ollut Orionin lähellä, enkä Tannhauser-porteilla. Olen vain ollut täällä. Nyt vois ottaa kyllä savut. Syöpä. Tää on ihan väärinpäin, jos on mennyt joulupukkia. No ei oo joulua. Vaimopoika. Sanoin sille. Vittu. Olit aina niin rakasta sun viiksesi kutitti, kun pusasit minua mieleen. Vittu kai sinne.
Okei. Oh. Koetko teitä sitten? En. En.